Hei Pati Rallaa, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse. Ja tämä olisi semmonen juttu, mä kaivelen, mä löysin täällä yhdellä muistikortilla. Se menee tosta tietokoneelle. Täällä sitten ajelee niitä. Niin mä kattelen näitä vanhoja videoita, mitä Keijo löytää. Ja tuossa vähän suunnittelinkin jo, niin mä laitan teille jakoon. Eli pahoittelen silloin vuonna nakki, kun näitä on kuvattu tämmöisellä jollain lelukameralla, ei ole mikään DJI eikä GoPro, vaan joku halapis 30 kamera. Äänimaailma on kauhea. Keijon projektit on kauheita. Mutta sillä että näkee näitä, niin nautin näitä ja katellaan ja ihmetellään, niin kyllä se tästä pikkuhiljaa. Mutta on nämä mukavia nämä arkiston aarteet, eli nautin. Terve! Meikänen tässä vähän auttaa kaveriani pyöräpaalle ja otan tuosta pellolta. Aika märkiä ovat tuossa varmaan 800 kiloa. Kannan ne tuohon viereen, että kaveri saa siitä sitten vedettyä tuolla yksittäiskääriällä, niin ja nätisti kyytiin. No, kiva, kun tässä on just entinen oja, niin on vähän yksittäiskääriä. Kantaa seuraavaksi noita valmiiksi tuota paalattuja tuolta pihalta. Yeah.
video siitä! Pyöräpaaletaan pyöräpaaleja. Arkko nostaa aina kyytiin sen ja se menee tuollaan hieman. Sitten tulee näitä raktorin munia komeita. Se oli semmoista kohellusta se.
että kiitos, että katsoit tämän videon. Tämä oli näitä arkiston aarteita, ja mä tässä on näitä kasaillut aina koneella ja ihmetellyt, niin ei muuta. Vielä tärkein juttu loppuu. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvä huoli. Moikka, moi!